Tervetuloa valtakuntaani. Kuninkaallisten palatsit ovat sisustettu menneinä aikoina tähän tyyliin, mitä täällä on. Tervetuloa rokokosaliin. Kaikki tämä rokokosalin sisustus on minun suunnittelema, eli minä olen itse maalannut kattomaalaukset ja kullannut kaikki listat. Ja kultaa ei ole koskaan liikaa. Minun täytyy tarkistaa, minussa ei ole sinistä verta, mutta kuitenkin olen rojalisti. Tässä on sitten meidän makuuhuone, joka toimii myöskin hääsviittinä. Täältä se aamu alkaa mukavasta pehmeästä sängystä ylös ja mennään kylpyläosastolle. Täällä sitten peseydytään aamupesulla. Täällä on mukava kellistellä ja katsella vaikka katon tähtitaivaita ja amorien touhuja. Ja täällä voi myöskin valaa niitä rakkauden valoja ja tunnustuksia täällä. Nyt saavuttiin suureen Empire-saliin, joka toimii tällä hetkellä myyntinäyttelytilana. Täällä on hienoja esineitä. Tässä on Tutankhamonin valtaistuin. Minun rakkain esine on täällä. Kun kuningatar Elisabeth kruunattiin 1953, tämmöinen muistolahja annettiin kaikille kruunajaisvieraille. Ja sehän minulla haaveena on, että minä saan mustekynän avatuksi ja kirjoitan kirjeen, että jos joku kuninkaallinen poikkeasi vaikka meillä täällä, koska nimi on kuninkaallinen huilavillaroja.